Morjesta vaan. Se on viikonloppu taas kohta eissä ja siinä on kaksi putkea nyt tyhjänä. Mä oon tuossa nyt viikolla. Meinasin kuvata, mutta en sitten hirveästi kuvailu. Muutamia pätkiä otin kun tällä heittokellolla niin lähdin mittailemaan noiden mäntien korkoja tuosta lohkon päältä ja siitä nyt suurin piirtein ne työntömittaukset oli aika lailla tarkkoja ja siitä nyt jonkunlaiset mitat sain noista. Mäntien korosta suhteessa tähän sylinteriputkeen ja sitten sen päällehän pitää ottaa nyt se kannen tiiviste huomioon. Niin, siitä nyt kaksi mäntää lähtee pieneen lyhennykseen. Ykkösen männästä ei oteta kuin 0,1, en ota sen enempää. Kakkosesta ei oteta ollenkaan ja kolmosesta otetaan joku noin 0,3 milliä, niin ne pitäisi asettua sen suurin piirtein samaan korkoon noin männät, eli sinne 0,5-0,6 väliin. Ja sitten jos kannen tiiviste antaa 0,3-0,4 milliä ehkä tähän korkoon, niin ne voisi mennä sinne 0,9 alarajamittaansa sitten nuo männät. Sitä on tuossa nyt vatuulunut monta päivää. Päivää nyt on mittailut tuolla heittokellolla, niin mitaat siihen ja riskillä mennään. Ei kannata liian väljääkään tuosta koneesta ruveta tekemään. Tai semmoista, että puristussuhe menee huonoksi. Ei se väljä ole, mutta puristussuhe tipahtaisi liikaa sorvaa noista männistä. Saadaan suurin piirtein samaan korkoon nyt nuo männät. Ja se nyt on sitten vähän tuurissaan, miten paljon kannen tiiviste pahennuu. Siinä on 0,4 milliä. Tulee kannen tiivisteestä tuohon lisää. Ja sitten jos se litistyy kympin, sitten ollaan siinä riskirajan puolella, että onko liian lähellä männät kantta, mutta kuitenkin sillä mennään. Lähetäpä nyt sille sorvaamaan. Mä omaan sorviin yritin kiinnittää tuota mäntää, mutta eihän se onnistunut. Sitä ei saa tuohon pikkusorviin luotettavasti kiinni, niin lähetään kämmöisessä sorvaamossa nyt heti samaan tien, jossa on, onko siinä 120 vai 130 karareikä siinä yhdessä isossa sorvissa, niin menee tuo mäntä siihen suoraan, kun tuohon on 100 millinen tuo reikä tuossa karkeasti, niin menee mäntä suoraan kiinni sinne, niin käymään siellä ottaa pienet siivut pois. Joo, Lassen metalli Ylikiimingin tiellä Korvenkylässä. Nyt mennään sorvaan ne männät. Elikkä tässä on ne ihan mukavan kokoinen metallipaja tässä Oulun Korvenkylän Ylikiimingin tien kuppeessa, niin soitin tänne ja täällä rupeavat sorvaamaan mulle männästä pikkusen pois. En edes tarvitse ottaa kuin se 0,1-0,3, niin käyn vähän sorvi ääressä nykäisemässä. Joo. Paljonko nyt lähti sitä lastu? Kymppi. Kymppi pois. Selvä homma. Kymppi pois. Varmaan kannattaa vähän jonkun perillä sitten ehkä pikkusen. No vähän sitä just tuossa mietti, että voin pyöräyttää kyllä. Siinä oli viistettä, mutta voin vaan pikkasen sitä pyöräyttää. En tiedä miten iso viiste näissä yleisessä. On se pikkunen tietysti. On, siihen tehty joo. Pyöräytetään vielä sorvissa tosiaan. Pieni viiste tuohon nokkaan ja siinä on suojapelti nyt, niin ei mene tuo mäntä pilaa. Asetetaan viiva. Se on niin pehmeä tuo pehmeä alumiini, että se on helppo ottaa noin. Lähtee terällä äkkiä jo enemmän. Otsaat sitten vaan. Se on hyvä. On tosi hyvä näköinen.
oikein hirveästi viittis takoo. Joo, ei isommin, ei kärsi losautta. Kauvaa hurraa hakku nykäiseen. Pehmeistä alumiinista isolla sorvilla poot. Jospa nyt mahtuu sinne sylinterin pyöri. Katsotaan kohta kotona miten käy. Sitten kun kannetiimistö on paikalla, niin sittenhän se vasta nähdään se tilanne. Nyt on ainakin vähän lyhkäisemmät. Kotitalliin jatka. Mustaa on vesi. Vanha vesihän siellä onkin, ei sen puoleen. Mutta panin tänne pessuun ne männät, kun niissä on sitä asennusrasvaa, moottoriöljyä ja niihin tarttuu se metallin muju, niin se rasvan pesin nyt tuolla pineellinen pesussa nytten poikkeen. No pitääkö vaan huuta sen lavuaarissa. Saapi sen metallimujuun sitten poikkeen, kun rasva lähtee poikkeen. Sitten vaan koekassu tähän ja tuossa oli mulla, huomasitte, joku saattoi huomatakin, niin on puntari. Kävi ostaa tuommoisen 10,5 € makso tämmönen keittiövaaka tänne talliin. Niin sitten kun on tuo mittaus tehty tuo, niin nuohan pitää kaikki kolme ottaa tuolta poikkeen ja ruveta punnittaa tuo Mäntä ja kiertokankipaketti. Ja näissä on ne leimat sille, että oli 1970, 1970 ja 2000. Ne ei ole vuosilukuja, vaan ne on painoleimoja. Ja tämän ykkösen kankihan on nyt 30 grammaa. Jos se pitää paikkansa, se on 30 grammaa painavampi kuin nämä muut. Ja tuohan emme mihinkään painotoleranssiin tuo ykköspytty tuolta. Sillä on liian painava kanki ollut aikaisemmin jo. Ne pitää ruveta tasapainottamaan se ykkönen sieltä. Melkoinen kynsiminen, että sopii 30 grammaa pois pelkästä kiertokangesta. Nyt on männät ja laakeripukit ja kiertokangat, kaikki on paketissaan. Lukkolevyjä ei ole, mutta se nyt ei varmaan tuossa haettaa. Voidaan nyt ja männän renkata enpä vielä paikalla. Pitää sovittaa tuonne sylinterin, mutta katsotaanpa tällä erittäin tarkalla kiinalaisella puntarilla pikkusen paljon kun on nytten painaa. Annanpa se tuohon noin, lähteekö se päälle? Lähti. Nyt se sammuu. Tuossa on tuo tare-näppäin samassa, eli se nollausnäppäin. Tai taaraus. Nyt se olisi nolla. Onko se mikä? Se on unssia. Annanpa grammoja. Nyt on grammoja. Pannaan kolmosen paketti. Eli tässä on nyt tuo laakeripukit, kaikki on kiinni. Laakeritkin on tuolla mukana. 3742 painaa tuo. Pannaanpa tuonne 3742. Ja siitä vähennetään sitten tämä ykköspaketti. Ja tämä ykkönen pitäisi olla reilusti painavampi. Lasi ja tuo kansi näyttää olevan tuossa. 3775, se on huimasti raskaampi. 33 grammaa on painavampi tuo ykkönen kuin tuo kolmonen.
33 grammaa. Se on iso painoero. Se saa olla maksimissaan karkeasti plus minus 20 grammaa. Tai 20 gramman sisään pitää olla nuo kiertokangit keskenään. 33 grammaa. Melkoinen kuule hankkaaminen. Sitä pitää ruveta täältä vinguttamaan näitä kaiken maailman patteja poikkeen tätä kiertokangista. Päälaen päältä ja täältä pitää tätä pukista ruveta ottamaan. Ja tämmösiä valusaumoja pitää lähteä vingunterällä tuosta silottelemaan. Ei siinä muuta keinoa muuten ole. Panna nyt sylinteriin kiinni ja katsotaan se korko. Mä en tähän videota hiontaa rupea tekemään, se pitää miettiä ihan tarkasti sitten. Se oli tosiaan aika ovela tämä homma, että tämä ykkösen pukki, tai tämä on numero kakkonen tämä pukki, kun tämä on jostakin toisesta moottorista purkuosa otettu aikoinaan. Ja se on numero kakkonen, kuuluisi tuohon väliin oikeasti. Tämä ykkönen ei mennyt, sitä ei saanut tänne kolmoseen tämä laakeripukkia kiinni. Ei sitten millään. Sinne jää aina semmoinen millin kahden rako tuon, että se ei ruvennut kiristymään kiinni. Niin ei pysty silleen, niin kuin, ainakaan ei pystynyt sotkemaan. Sotkemaan sitten keskenään. Mutta kakkonen meni kolmoseen ja kolmonen meni kakkoseen, ne meni ihan ok, mutta tätä ei sano kolmoseen siirrettyä. Ja veikkaa, että ei mene tuohon kakkoseenkaan tämän ykkösen kampi. No mitäpä niitä sotkemaan, kun ottaa vännästä vähän sen poikkeita sapisemaan mittaiseksi. Eipä se kiertokangen pittuus muutu täällä kakkosessa ja kolmosessa miksikään, vaikka niitä siirtelee keskenään. Se on aina se sama pittuus. Nyt se olisi kohdallaan. Ja ykkösmäntä on nyt yläkulokohtaa ajettu. Ajon tällä mittarilla sen tuohon. Ja nyt se on tuohon putken yläpintaan nollattu. Ja siihen tulee nyt se kannentiivisten paksuus karkeasti sanotta. Joku kymppi tulee siihen lisää. Vaikea sanoa paljonko siihen tulee. Siihen voi se 0,3 tulla lisää tuohon sitten sylinteriputken päälle. Nyt kun se siirretään tuonne männän päälle, niin nyt sinne tulee 0,55. Aikaisemmin se oli 0,45, eli kymppi lähti sorvissa pois. Ja tuohon kun pannaan nyt se 0,35 tai 0,4, niin me päästään likelle sitä 0,9 milliä. Voipi olla liian tiukka tämä männän korkosovitus nyt vielä, mutta kun ei uskalla enempäänsä heti ottaa. Tuo on se iso työ myöhemmin purkkakin auki, ei siinä mitään. Katsotaanpa tänne, tämä on vähän hankala tämä minun systeemi, mutta aina pitää vähän kalibroida. Tämä on kohtuu suora on tämä kansi, eli se menee muutamaan satikan sisään käytännössä tuo kannen suoruus. No nyt on sitten tuo kakkonen nollattu ja yläkolokohta on ajettu tuo. Pikkusen tuolla heiluu tuo viisara tuolla männön päällä. 0,5 ja vähän päälle. Elikkä nyt tämä ykkönen on pikkusen alempana kuin kakkonen, kun tuosta otettiin sorvilla pois. Mutta tuo 0,5 vähän päälle tuo kakkosen syvyys nyt. Siinä on nyt se kolmosen yläkolokohta ja sitten kun tuo viian tuonne, niin siellä se on. 0,5 välimaastoon nyt menee tuo viisari. Elikkä ne on alle 0,05 sisään nytten mäntien korot tuosta yhdestä pisteestä mitattuna. Eli suurin piirtein samasta pisteestä kaikki männät. Se voisi olla 0,6 tai 0,65 tuo korko, mutta mulla on nyt 0,5 on nämä korot. Ja se on vaikea paikka päättää, että pitääkö se ottaa vielä, pitäisikö ottaa kymppi pois kaikista. Kuinka paljon se kannen tiiviste sitten antaa anteeksi, niin en tiedä. Se oli siinä. Seuraavaksi pitää ruveta tuo painoero hakemaan pois. Tai otan sen omanaan sitten, en ota tähän videosta, sitä pitää ruveta funtsimaan. Ja tuo kakkonen pitää mennä irrottaa tuolta ja
mitata kakkosen paino vielä, mutta 33 grammaa tosiaan nuitten välillä ero, niin se pitää se 33 grammaa ruveta sitä kutistamaan. Nollanhan se ei tarvitse olla. Sanoit, että jos saadaan 15-20 gramman sisään nuitten painoero, niin se on jo hyvä. Mutta sitä pitää hioa tosi paljon pois. Peukalon kokoinen pultti, niin se painaa parikymmentä grammaa, 30 grammaa, niin siihen voi verrata, miten paljon pitää ottaa materiaalia pois. Se voi olla, että se ei onnistu se keventäminen edes, mutta pitää yrittää, eihän se muu auto. Se oli siinä, jatketaan taas seuraavalla filmillä. Tchau, moro. Loppukevennys. Nyt on kakkosen mäntäpaketti pöydällä. Nykäsi äsken irti vielä tuo huviksi ja pannaan se tuohon puntariin. Lasia tuonne pitää varoa. 37, eli selvästi tämä kakkosen paketti on kaikista kevyin. Ja se oli 3742, se kolmosen paino. Tuohon 5 grammaa. Laskimella vielä, 5 grammaa on painoero kakkosen ja kolmosen välillä, niin se on todella hyvä. Ja nyt kun kolmosen pakettia mäntää pikkusen sorvattiin, niin tuo painoero tuli nyt varmaan pienemmäksi. Koska tämä kakkosen kiertokanki on kaikista lyhyvin. Männät on mitannut kaikki silloin, kun mä olin männänrenkaat poikkeen. Ne männänrenkaat tuolla laatikoissaan järjestyksessä. Mittasin kaikki männät, niin kaikki männät oli 0,05 millin sisään saman mittaisia. Jopa 0,01 tai 2 oli vaan se pittuusero, eli ei juuri mitään. Joten kaikki pittuus- ja painoerot tulee käytännössä nyt näistä kiertokangista. Ei muuta kuin ykkösen kiertokankkeen seuraavaksi hiomaan. Sitä saa kommentoida sitten, miten se kannattaa hioa.